No niin, moikka moi! Kohta ovesta astuu sisään semmonen herrasmies kuin Olli Turunen. Olli tulee kertomaan meidän ja Suomen luonnonsuojeluliiton yhteistyöstä, miten me ollaan mukana suoluonnon ennallistamisessa ja miten se auttaa meitä ilmastonmuutoksen torjumisessa, miten suot sitoo hiiltä ja samoin miten siellä saadaan parannettua vesistöjen laatua. Niin ei muuta kuin tervetuloa mukaan, mennään katsoa mitä Ollilla on kerrottavaa. Morjesta Olli, kerrotko tässä alkuun vähän, että kuka on Olli Turunen ja mitä sä teet ja mikä on sun rooli tuolla Suomen luonnonsuojeluliitolla? Niin? Joo, no mä oon tämmönen pitkän linjan luonnonharrastaja. Ainakin vuodesta 1973 asti mä oon harrastanut luontoa valokuvien perusteella 3-vuotiaana. Ollut isän kanssa linturetkellä ja ollaan pienestä pitäen marjastettu ja kalastettu ja liikuttu kansallispuistossa ja luontokohteissa. Ja sitä kautta sitten työkin on valikoitunut. Mä oon biologi ja tehnyt kehitysyhteistyössä Madagaskarilla soiden ja metsien ennallistamista ja metsäkartoitusta. Sitten Suomessa ja lähialueilla luonnonsuojeluyhteistyöstä, jossa on suojeltu arvokkaita luontokohteita. Ja sitten viime vuodet niin mä oon vastannut meidän järjestössä soiden ennallistamistyöstä. Okei. Mikä teillä on tämä soiden ennallistaminen, eli mikä siinä on tausta? Miksi soiden ennallistaminen on tärkeää sun mielestä? Joo, no Suomessa, niin kuin ylipäätäänkin maailmassa, niin luonto on tietysti monin tavoin vaurioitunut ja kyllähän se luontokin korjaa itseään, mutta ennallistamalla pystytään paljon nopeuttamaan sitä luonnon palautumista ja saamaan ne luontaiset prosessit aikaan. Ja suot on sitten Suomessa varsin heikossa kunnossa, että on arvioitu, että koko tämän planeetan ojitetuista soista olisi 1/3 Suomessa. Ja sehän on siis valtava määrä, tarkoittaa yli 6 miljoonaa hehtaaria. Ja tällä ojituksella on ollut vakavia seurauksia. Tietenkin se soiden lajisto on kadonnut. Sitten niiden ojien seurauksena sitten tämä suoko on alkanut kuivumaan, niin se turve on alkanut hajoamaan ja siitä on sitten hiili vapautunut ilmakehään ja tämä sama paha kehitys jatkuu vaan. Ja sitten ennallistamalla niin me voidaan torjua luontokatoa ja tehdä ilmaston kannalta hyödyllisiä toimia, että me saadaan ne soiden hiilivarastot säilymään eikä sieltä enää vapaudu ilmakehään hiiltä. Ja sitten yksi tärkeä asia, mikä erityisesti tuolla maakunnissa on ihmiselle hyvin tärkeä, on vesistösuojelu. Eli niistä ojista, mitä siellä soilla on, niin ei enää kun ne tukitaan, niin tule mitään turvepäästöjä vesistöihin ja ei tule ravinteita eikä turvemassaa, joka on isolta osaltaan pilannut Suomen vesistöjä. Mitä ne konkreettiset toimenpiteet on sen suoluonnon ennallistamisen hyväksi? Eli mitä te teette sitten ihan konkreettisesti? Joo. No me tehdään tätä ennallistusta maanomistajien kanssa yhteistyössä ja maanomistajan kanssa sitten ottaa meihin usein yhteyttä, niin käydään katsomaan sitä suota ja arvioidaan se ennallistustarve. Ja tyypillisesti se on se, että sen ojituksen seurauksena sinne on tullut puusto ja se entinen avosuo, missä on ollut paljon suoperhosia, suolintuja ja moniakin harvinaisia lajeja, niin se on sitten sulkeutunut, kun se puusto usein kun se on epäonnistunut, se ojitus on yhtä pöpelikköä, niin se sitten ensimmäisenä yritetään poistaa, että saadaan se avoisuo takaisin. Ja sitten yksi tärkeä asia on se, että me tukitaan ojat ja tehdään niihin ihan kunnon patoja ja estetään tällä tavalla, että ei niistä ojista tai useinkin ne on ihan kanavia, niin tuu enää sitten sitä turveliejua niihin läheisiin vesistöihin. Ja tämä on tämmöinen kertaluontoinen toimenpide. Joissakin tapauksissa joudutaan myöhemmin sitten tekemään jotakin lisätoimenpiteitä, poistaa puustoa vähän enemmän ja ylipäätään tehdään sitä seurantaa siinä. Mutta yleensä ottaen niin se saadaan jo vuoden sisällä ensimmäiset tulokset tästä ennallistamisesta. Eli sen näkee niin kuin nimenomaan rankkasateiden aikaa ja tulva-aikaa, että se läheisen vesistön laatu niin usein paranee selvästi, että se vesi kirkastuu. Okei. Joo. Tämä oli yllättävä asia, kun tuossa tutustuin ja valmistauduin tähän. Ja sitten tietysti kun ollaan käyty keskustelua teidän kanssa, niin just tämä vesistöasia oli mun mielestä mielenkiintoinen, mitä ei tullut ajatelleeksi, että miten se voi liittyä
niin kuin soiden ennallistaminen, että miten se voi liittyä myös vesistöjen laatuun. Ja toinen, mikä oli semmoinen, mikä tuli tuossa vastaan, kun on nyt aiheesta lueskellut tässä jonkun verran, niin oli se, että kun soita kuivatetaan ja muita, niin sieltä tulee hiilipäästöjä ilmakehään saman verran kuin Suomen niin kuin autoilusta yhteensä. Niin mitä sä tästä ajattelet? Joo, siinä on erilaisia arvioita ja kaikki arviot niistä hiilipäästöistä, mitä näitä ojitetulta soita tulee, niin ne on tähtitieteellisen suuria. Mun mielestä luotettavimmat arviot, jotka perustuu siihen, että miten paljon sitä hiiltä on todella niin kuin viimeisien vuosien aikana kadonnut, niin viittaa siihen, että se voi olla jopa 6-kertainen määrä vuosittain, kun vertaa meidän liikenteen päästöjä. Okay. Ja oli se mikä tahansa, se ehkä tutkijat pystyy myöhemmin varmistamaan ja saavat lisää tietoa, niin se on todella iso määrä. Eli jokaiselta hehtaarilta tulee joka vuosi 100 000 kiloa hiiltä, joka vapautuu ilmakehään. Ja mikä tässä on niin kuin erityisen vakavaa, että kun tämä suo ja turve, se on käytännössä pysyvä fossiilinen hiilivarasto, että se ei sieltä niin kuin mihinkään lähde. Ja kun se sieltä vapautetaan ilmakehään, niin se on sitten se todella paha ilmastonmuutoksen kannalta. Ja nyt soiden ennallistamisen avulla niin me voidaan turvata se pysyvä hiilivarasto, ja hyvä uutinen on se, että se suo sitoo joka vuosi uutta hiiltä pysyvästi sinne maaperään. Ja tämä on niinku se ilmastonsuojelullinen pihvi tässä soiden ennallistamisessa. Joo. Katsotaan kohta vähän kuvia soista ja katsotaan, että miltä siellä näyttää, mutta suo on osa niin kuin Suomen luontoa ja metsää, ja tuossa kun, mä en tiedä oliko jopa sun ottamia kuvia vai jonkun muun, mutta kuitenkin niin älyttömän hienoja kauniita kuvia suosta, niin tämä oli mulle niin kuin jotenkin yllätys, että kun me ikään kuin että se nimenomaan sitoo enemmän hiiltä ja saattaa olla parempi niin kuin hiilinielu kuin metsä, niin miten se niin kuin käytännössä toimii? Eli jotenkin niin kuin itse ajattelisin, että istuttamalla metsää, että se on se niin kuin paras tapa. Ja silloin kun teidän kanssa ruvettiin käymään keskusteluja, niin Pirjo nosti tämän hyvin monta kertaa esille, että ei, että suot on niin kuin ehdottomasti niin kuin soiden suojeleminen on parempi tapa kuin että me yritettäisiin nyt metsää kasvattaa hirveästi, niin mitä sä tästä ajattelet? Joo, se erityisesti pitkällä aikavälillä tarkasteltuna se suon hiilivaraston kasvattaminen on parempi, koska se on pysyvä. Ja metsässä on se ongelma, että kun se metsä on täyspuustoinen, niin se hiilimäärä ei siellä sitten sen jälkeen enää hirveästi lisäänny. Mutta suossa, kun se on se 100 vuotta tai 200 vuotta mennyt, niin se vaan jatkuu vuosisadasta ja vuosituhannesta toiseen se hiilen määrän lisääntyminen. Et jos me ajatellaan tosi pitkällä aikavälillä meidän lasten lapsiemme tulevaisuutta, niin nämä satsaukset, mitä tässä nyt tehdään, niin siinä tulee vaan koko ajan lisää hyötyä vielä satojenkin vuosien päästä. Eli se pysyvyys on se tosi ratkaiseva juttu. Mutta siinä on muitakin seikkoja sitten, että soita kun ojitetaan, niin sieltä tulee niiden vesien kautta sitten turvepäästöjä järviin, ja ne vapautuu myös sieltä ne hiilet. Sitten pahimmillaan ne vapautuu metaanina. Ja tämä on niinku tavallaan soiden osalta niin semmoinen win-win tilanne. Sitten yksi hyvä puoli, mikä liittyy siihen, että kun kuitenkin suolta, kun se ennallistetaan ja palautetaan se avosoo sinne, niin poistetaan puustoa, niin sitä puustoa niillä alueilla, missä me ennallistetaan, käytetään sitten lämpöenergiana. Ja se on esimerkiksi Puolangalla, missä me toimitaan laajasti, niin se on korvannut öljyä, turvetta, venäläistä puuta. Ja nyt kun puhutaan tästä energiakriisistä, niin tämä on jälleen kerran sellainen asia, että tässä tuntuu, että kaikki voittaa, ja puolankalaiset ja Puolan kunta on ollut tosi innolla tässä hommassa ollut mukana sitten. Okei. No, tämä kuulostaa siis ihan tosi hyvältä. Ja, mä ajattelin, että katsottaisiin vähän kuvia, saadaan vähän käsitystä, että mistä on kysymys, niin mäpä nappaan tuosta vähän telkkariin meille päälle ja katsotaan muutamat kuvat tuosta. Tässä tosiaan nyt niin, kuva ensin. Tunnistatko paikkaa? Tiedätkö yhtään, mistä on kysymys? No, jos mä nyt tästä ihan lonkalta heittäisin, tuo aika pieneltä alalta tuo kuva, mutta voisiko olla Torrosua? Okei. Torrosua, niin sehän se on Forssassa. Onko Torrosua on niin kuin lähin suoalue tai tälleen pääkaupunkiseutulaiselle, niin mistä löytyisi hyviä soita, jos haluaisi lähteä tutustumaan ja katsoa? Näytän tästä muutaman kuvan, niin ihan mielettömän kauniit maisemia mitä on
saatu ikuistettua, niin millaisia soita tai paikkoja, mihin voisi lähteä tutustumaan niin tässä, tai Suomessa ylipäätään? Joo, no jos pääkaupunkiseudulta katsoo, niin kyllähän tämä Torrosuo on helpommin saavutettava todella iso suo. Et sehän on koko Etelä- ja Keski-Suomen suurimpia soita, siis ihan spektaakkelimaisen suuri suo. Ja nythän se on ollut paljon otsikossa, kun siellä on ollut mahdollisuus nähdä susikin ja moni on mennyt ihan sen takia sinne. Et se on niinku todella semmoinen villiä erämaata fiilis siellä kun liikkuu. Tuli mieleen, että toi voi olla myös Kauhanevalta, että siellä on tommosia kauniita pikkulampia, että kun mä oon yliopistolla opettanut 20 vuotta ylikin, niin kurssilla, missä on ollut ulkomaalaisia opiskelijoita, niin onhan ne ollut vaikuttunut meidän metsistä ja vesistöistä, mutta kumma kyllä niin nämä suot on melkein aina tehnyt sen suurimman vaikutuksen, että ne on niin ihmetellyt, että tämän näköistä maisemaa, että tosi kaunista. Ja sitten me ollaan vielä ruska-aikaa oltu siellä, mikä on nyt erityisen hyvä aika liikkua, kun eihän siellä silloin tököitäkään ollenkaan, jos niitä pelkää, mutta se värimaisema on aivan huikea soilla. Okei. Mikäs nyt vaikka täällä Etelä-Suomessa, niin mikä olisi paras aika lähteä vaikka Torronsuolle katselemaan? Että jos ajatellaan nyt niin kuin ruskan näkökulmasta, mitä nyt täällä ei varsinaisesti ole, mutta... Joo, no siellä Torronsuolla, niin kyllä siellä on aika kiva ruska, siellä on paljon lehtipuutakin ja sitten nämä suon varvut ja muut, niin ne luo omat ruskavärissä, niin ehkä tässä nyt syyskuun loppupuolella, syyskuun puolivälissä alkaa olla jo semmoinen, että hyvin pian. Ja siinä parhaimmillaan sitten se voi yhdistää sieniretkeenkin sitten. Noniin. Joo, siinä saa monta hyötyä yhdellä kertaa. No mut hei, tää oli ihan kiva, niin oikeastaan tässä vielä tietysti kiinnostaisi nyt, kun mekin ollaan tukemassa suoluonnon ennallistamista, niin kerro vielä vähän, että mihinkä konkreettisiin asioihin näitä varoja käytetään, eli mitkä on ne toimenpiteet, mitä te olette tekemässä? Joo, mä oon Puolangalta itse asiassa jo valinnutkin semmoisen mun mielestä tosi innostavan kohteen. Mä oon itse innokas kalastaja ja suurin piirtein kaiken vapaa-ajan, kun ulkona liikun, niin menen sitten kalastamaan ja tietenkin samalla muutenkin siellä luonnossa liikun. Ja nämä ennastuskohteet on valittu sillä tavalla, että siinä saadaan myös sen ilmasto- ja suoluonto- ja vesistöhyödyn lisäksi kalastohyöty. Eli nämä on todella hyviä taimen- ja harjuskohteita. Ja sitten on tämmöinen taimenen lisääntymisalue nyt, joka me yritetään saada kuntoon. Ja sillä ajatuksella, että koko valuma-alue laitetaan kuntoon. Eli laitetaan suot kuntoon, siinä sitten samalla tehdään vähän pienvesien korjailua, lähteiden korjailua ja pieniä toimenpiteitä tehdään sitten sen taimenen kudun vielä parantamiseksi. Ja meillä tulokset on ollut tosi hyviä. Eli saadaan tämmöinen, voisiko sanoa, todella laadukas monipuolinen kohde sitten, uskoisin, että aika nopeastikin, muutamassa vuodessa se palautuu sillä, että meidän kokemus on se, että se taimenen kutu siinä hyvinkin pian alkaa paranemaan. Ja sitten se, että soiden lajistosta, niin varsinkin linnut niin tulee tosi nopeasti. Että keltavästäräkki, pikkukuovi on tämmöisiä lajeja, mitkä me on nähty jo usein seuraavana kesänä sillä suolla sen ennallistuksen jälkeen. Okei, se kuulostaa ihan mielettömän hyvältä. Vielä tähän loppuun, niin kerro joistain hankkeista, mitkä te olette saaneet valmiiksi ja mitkä on onnistunut ja ollut semmoisia huomionarvoisia hankkeita. Niin. Joo, no meillä on yksi hanke esimerkiksi Puolangalla juuri, se oli Puolangan kunnan tarjoama kohde. Puolangan kunta on antanut siis kaikki ojitetut suosa ennallistukseen meille, niitä on semmoinen 2000 hehtaaria, että siinä riittää työtä. Ja Palopajukon suo, se rajoittuu Tervajoki-nimiseen Taimenjokeen ja siinä todellakin niin puustopoiston yhteydessä Puolangan kunta sai koko talven energiapuun. Sitten siellä pistettiin kaikki ojat umpeen ja se oli tärkeä hillanpoiminta-alue. Ja kyllä mä sanoin, että tässä 2-3 vuotta nyt tästä ennallistuksesta on kulunut, niin siellä on Puolangalla kyllä ollut aika innostunut vastaanotto. Lehdissä on sitä kirjoitettu ja sehän myös innosti Puolangan kunnanvaltuustoakin ottamaan myönteisen kannan. Eli siellä tuli semmoisia 40-senttisiä taimenia jo heti sen ennastusalueen läheisyyteen. Hiekkapohja alkoi näkymään siinä vieressä. Sitten siellä oli todellakin
kun mä kävin alkukesästä, niin pikkukovi mekasti todella äänekkäästi sillä suolla. Ja sitten siinä on vielä se hyvä puoli, että siinä suon vieressä on maatila ja se maatilan peltojen vedet ennen meni suoraan siihen jokeen. Niin nyt me ollaan suunniteltu se niin, että se suo suodattaa niitä peltojen vesiä ja puhdistaa. Me saadaan tavallaan myöskin maatalouden päästöjä vähennettyä. Mä oon niin ajatellut, että tässä on sellainen ennallistusesimerkki, että parempaa saa hakea. Okei. Joo, kyllä tästä tulee jopa semmoinen kutina itselle, että kuulostaa niin kuin tosi hyvältä ja mä oon niin kuin ihan todella iloinen, että me saadaan olla mukana tässä projektissa ja omalta osaltamme yritetään tehdä kaikkeemme, että saadaan hyviä asioita aikaiseksi ja päästään tukemaan teitä tässä ennallistamistyössä ja näin. Mä oikeastaan niin kuin tässä kohtaa haluaisin kiittää, oli tosi kiva, että tulit vähän kertomaan meille, että mistä on kysymys ja näin päin pois, niin ei muuta kuin kiitos tästä ja lähdetään tekemään hyviä asioita ilmaston ja metsä- ja luonnon hyväksi, niin tästä me mennään eteenpäin. Kiitoksia myös sinne kaikille. Hei hei. Joo, hei. Moi.